Toukokuussa 1945 saksalaiset sotilasjunat eivät enää edenneet rintamalle. Ne ylittivät hitaasti tuhoutuneita kaupunkeja kuljettaen riutuneita sotilaita, jotka palasivat vankileireiltä, tilapäisistä sairaaloista tai pakolaisten tukkimilta teiltä. Berliinissä, Hampurissa ja Kölnissä nousi yhä savua pommien avaamien rakennusten välistä, kun repaleisiin univormuihin pukeutuneiden miesten kolonnat kävelivät tiilikasojen, palaneiden vaunujen ja hylättyjen ajoneuvojen keskellä. Monilla asuinalueilla ei ollut enää poliiseja, tuomioistuimia tai viranomaisia, jotka olisivat kyenneet ylläpitämään järjestystä. Eri-ikäiset naiset vaihtoivat omaisuuttaan tai omaa kehoaan ruokaan ja suojeluun. Jotkut miehet olivat paenneet viikkoja länteen välttyäkseen joutumasta neuvostoliittolaisten käsiin. Toiset eivät yksinkertaisesti koskaan ilmestyneet uudelleen, kolmas valtakunta oli lakannut olemasta. Hitlerin hahmo oli jo kadonnut valtakunnan kanslian raunioihin, mutta miljoonat saksalaiset sotilaat olivat edelleen vankeuden, nälän, pakkotyön ja kuulustelujen vankeina. Monet eivät palaisi koskaan, ja ne, jotka onnistuivat palaamaan, löysivät tunnistamattoman Saksan, jossa univormuja, arvomerkkejä ja kaikkea vanhaan armeijaan liittyvää alettiin hävittää. Mitä tapahtui niille miljoonille saksalaisille sotilaille, jotka selviytyivät kolmannen valtakunnan romahduksesta? Punalippu tuhkaa Berliinin yllä. Huhtikuun 30. päivän aamuyöllä kello 1 Wilhelm Keitel sai lopullisen vahvistuksen siitä, että kenraali Walter Wenckin eteneminen oli pysähtynyt Svielovjärven eteläpuolelle ja että 9. armeija oli edelleen saarrettuna. Samana päivänä yhdysvaltalaiset joukot saapuivat Müncheniin saavuttaen samalla Torinon Italiassa. Berliinissä kello 2.30 iltapäivällä neuvostoliittolainen kersantti Meliton Kantaria onnistui asettamaan punalipun valtiopäivätalon päälle, vaikka rakennuksen sisällä taistelut jatkuivat yhä. Alle kilometrin päässä sieltä Adolf Hitler nauti viimeisen lounaansa valtakunnan kanslian bunkkerin sisällä. Pian sen jälkeen hän määräsi Joseph Goebbelsin, Martin Bormannin ja muut seurueensa jäsenet poistumaan. Muutama minuuttia myöhemmin hiljaisuussuojan sisällä vahvisti, että Hitlerin loppu oli tullut. Eva Braun kuoli hänen rinnallaan valtakunnan romahduksen saavuttaessa viimeiset tuntinsa. Ruumiit vietiin kiireesti valtakunnan kanslian puutarhaan ja hävitettiin samalla, kun Neuvostoliiton tykistö jatkoi iskujaan Berliinin keskustaan. Kello 10:11 illalla Neuvostoliiton lippu liehui jo valtiopäivätalon katolla toukokuu 1945. Berliini pysyi savun, tulipalojen ja raskaiden tykistöiskujen avaamien rakennusten peitossa. Puistotiet olivat hautautuneet jauhetun tiilen, vääntyneiden palkkien, tuhoutuneiden raitiovaunujen ja tilapäisten barrikadien jäänteiden alle, kun pienet saksalaisten sotilaiden ryhmät jatkoivat vastarintaa kellareissa ja raunioissa. Kolmas valtakunta taisteli yhä, mutta sen poliittinen rakenne oli jo lakannut olemasta. Rakennusten julkisivut olivat auki kuin jättimäiset luurangot. Kokonaiset asuinalueet olivat ilman vettä, sähköä ja kaasua. Miljoonia kuutiometrejä raunioita peitti Saksan pääkaupungin, ja 10 000 ihmiset selviytyivät maan alla suojautuneina asemille, tunneleihin ja puolittain sortuneisiin rakennuksiin. Monilla kaduilla oli jäljellä vain mustuneita seiniä ja yksinäisiä savupiippuja, jotka pistivät esiin rauniovuorten keskeltä. Neuvostojoukkojen edetessä viimeisten vastarintapesäkkeiden välissä kenraali Hans Krebs ylitti linjat tavatakseen marssalkka Georgi Sukovin. Hänellä oli mukanaan konkreet-pyyntö neuvotella aselevosta. Sukov hylkäsi kaikki osittaiset sopimukset ja vaati ainoastaan ehdotonta antautumista. Krebs palasi tällöin valtakunnan kanslian bunkkeriin, josta hän löysi Martin Bormannin ja Joseph Goebbelsin, jotka olivat päättäneet jatkaa loppuun asti. Mutta kenraali Helmut Weidling oli jo päätynyt toisenlaiseen johtopäätökseen. Ilman poliittista valtuutusta ja omasta aloitteestaan hän määräsi Berliinin varuskunnan ja siviiliväestön lopettamaan kaiken vastarinnan. Saksan pääkaupunki oli lakannut toimimasta poliittisena, sotilaallisena ja hallinnollisena keskuksena. Natsivaltio luhistui tulipalojen, tulvivien tunnelien ja raunioiksi muuttuneiden rakennusten keskellä. Maanalaisen suojan sisällä hallinnon romahdus sai vieläkin raaemman muodon.
Goebbels päätti, etteivät hänen 6 lastaan selviytyisi valtakunnan luhistumisesta. Tunteja myöhemmin lapset kuolivat Berliinin tilanteen muuttuessa peruuttamattomaksi. Pian sen jälkeen katosivat myös Magda Goebbels ja itse propagandaministeri hallinnon viimeisten tuntien keskellä. Kenraali Krebs ei myöskään selviytynyt noista viimeisistä tunneista. Martin Bormann yritti paeta Berliinistä hyödyntäen yön kaaosta, vaikka hän ei koskaan onnistunut jättämään raunioitunutta kaupunkia. Samana päivänä katosi myös professori Max de Krienis, yksi natsien eutanasia-ohjelmaan liittyneistä lääketieteellisistä hahmoista ja oletettu Hitlerin syyskuussa 1939 allekirjoittaman asetuksen laatija. Saksan vallan kadotessa maan alle Berliiniin satoi edelleen ammuksia ja savupatsaat peittivät kokonaisia raunioiksi muuttuneita kaupunginosia. Kello 6.45 toukokuun 2. päivän aamuna Zhukov hyväksyi virallisesti Berliinin antautumisen. Tunteja myöhemmin tulitauko astui voimaan. Pelkästään tuona päivänä Puna-armeija vangitsi 134 000 saksalaista sotilasta. Hampurissa alkoivat samanlaiset neuvottelut kaupungin luovuttamisesta. Churchill ilmoitti alahuoneen edessä, että yli 1 miljoona saksalaista sotilasta oli laskenut aseensa Pohjois-Italiassa ja Etelä-Itävallassa. Mutta sodan loppu oli kaukana järjestyksestä. Saksan tiet olivat edelleen täynnä sotilaskolonnia, jotka etenivät epätoivoisesti länteen yrittäen antautua brittiläisille tai yhdysvaltalaisille ennen joutumistaan neuvostoliittolaisten käsiin. Miljoonille miehille, jotka olivat taistelleet vuosia itärintamalla, Puna-armeija merkitsi kostoa, pakkotyötä ja vankeutta, joka saattoi kestää vuosia. Saksan murentuessa satoja tuhansia vankeja siirrettiin edelleen satamien, leirien ja junasaattueiden välillä. Lübeckissä SS yritti aluksi siirtää satoja Stutthofista evakuoituja juutalaisnaisia 3 suureen laivaan, jotka olivat ankkuroituna sataman edustalla, Kap Arkonaan, Atenaan ja Tielbekkiin. Kapteenit kieltäytyivät ottamasta heitä vastaan. Alukset olivat jo täynnä tuhansia juutalaisia, poliittisia vankeja ja neuvostoliittolaisia vankeja. Pienet proomut palasivat tällöin kohti mannerta. Mutta kun karkotetut yrittivät nousta maihin seuraavan aamujen aikana, SS:n jäsenet, saksalaiset merimiehet ja Hitler-nuorten jäsenet avasivat tulen konekivääreillä. Yli 500 ihmistä kuoli rannalla ennen kuin he onnistuivat pakenemaan. Katastrofi jatkoi muutamaa tuntia myöhemmin. Britannian ilmavoimat pommittivat Lübeckin satamaa uskoen natsijohtajien yrittävän paeta meritse. Vankeja täynnä olevat laivat alkoivat syttyä palamaan yksi toisensa jälkeen. Atena onnistui evakuoimaan osan aluksella olleista. Tielbeck upposi jättäen vain 50 eloon jäänyttä 2800 kuljettamastaan karkotetusta. Kap Arkona paloi kokonaan ennen kuin se katosi veden alle. Alemmilla kansilla kuoli polttamalla satoja sairaita, jotka olivat liian heikkoja pakenemaan. Muut kylmähuoneisiin lukitut neuvostovangit jäivät loukkuun laivan kallistuessa liekkien keskellä. Eräs Lotsista kotoisin oleva nuori juutalaisnainen muisti myöhemmin, kuinka hän näki miesten hyppäävän mereen samalla kun valtavat tulipatsaat peittivät Itämeren horisontin. Samaan aikaan Saksan sotilasrakenne yritti neuvotella osittaisista antautumisista pelastaakseen miljoonia idästä perääntyviä sotilaita. Toukokuun 3. päivänä suuramiraali Hans-Georg von Friedeburg ja kenraali Hans Kinsel saapuivat marsalkka Bernard Montgomeryn päämajaan Wendiseveniin. He halusivat luovuttaa ainoastaan saksalaiset joukot, jotka taistelivat brittiläisiä ja yhdysvaltalaisia vastaan, samalla kun loput jatkoivat vetäytymistä itärintamalta. Montgomery hylkäsi kaikki valikoivat sopimukset. Puna-armeijaa vastaan asettuneiden yksiköiden oli antauduttava neuvostoliittolaisille. Tämän jälkeen hän antoi ansuoran varoituksen, jos Saksa ei hyväksyisi hänen ehtojaan, sota jatkuisi ja kaikki sen sotilaat kuolisivat. Friedeburg ja Kinsel palasivat tällöin Flensburgiin ilmoittaakseen amiraali Karl Dönitzille, joka yritti ylläpitää käytännössä aavehallitusta lähellä Tanskan rajaa. Noiden neuvottelujen edetessä yhdysvaltalaiset joukot miehittivät Berchtesgadenin ja ottivat haltuunsa Hitlerin alppisuojan. He vapauttivat myös Flossenbürgin keskitysleirin. Eloon jääneiden joukossa olivat Leon Blum, entinen Ranskan pääministeri, Kurt von Schuschnigg, entinen Itävallan liittokansleri ja pastori Martin Niemöller,
joka oli ollut vangittuna yli 7 vuotta natsihallinnon uskonnollisen vastustuksen vuoksi. Muilla Euroopan alueilla SS kuitenkin yritti edelleen tuhota asiakirjoja ja eliminoida vankeja ennen liittoutuneiden saapumista. Sota oli hävitty, mutta monet saksalaiset yksiköt jatkoivat toimintaa, ikään kuin olisi vielä jokin mahdollisuus peittää vuotien varrella tehdyt rikokset Ebenseessä, Mauthausenin alaleirillä. Tuhansia Auschwitzista siirrettyjä juutalaisia johdettiin vuoren sisään louhittuihin tunneleihin. Vartijat vakuuttivat, että kyse oli suojasta liittoutuneiden pommituksia vastaan, mutta vangit epäilivät heidän aikovan räjäyttää heidät gallerioiden sisään. Heidän joukossaan oli Lev Manevich, neuvostojuutalainen, joka oli ollut vankina vuodesta 1936 vakoilusta syytettynä. Uupuneena ja kuoleman partaalla hän alkoi huutaa useilla kielillä, ettei kenenkään pitäisi mennä sisään. Pelko levisi nopeasti karkotettujen keskuudessa. Saksalaiset upseerit epäröivät. Monet ymmärsivät, että sota oli päättymässä ja että sellainen verilöyly voisi merkitä tulevia tuomioita. Lopulta he perääntyivät. Ensimmäistä kertaa vangitsemisensa jälkeen vangit onnistuivat pysäyttämään suoran SS-määräyksen. Muutamaa tuntia myöhemmin yhdysvaltalaiset joukot saapuivat. Sotilaat löysivät kasoittain ruumiita, sairaita täynnä olevia parakkeja ja tuhansia ihmisluurankoiksi muuttuneita eloonjääneitä. Mauthausenista löytyi joukkohautoja, joissa oli lähes 10 000 ruumista. Monet vapautetut olivat liian heikkoja selviytyäkseen. Lev Manevich kuoli 4 päivää amerikkalaisten saapumisen jälkeen. Toiset pystyivät vaivoin pysymään pystyssä katsellessaan yhdysvaltalaisten panssarivaunujen etenemistä piikkilankojen välissä. Monille heistä vapaus tuli, kun fyysisiä voimia ei ollut enää jäljellä ymmärtää, mitä oli tapahtumassa. Toukokuun 6. päivänä kenraali Alfred Jodl matkusti Flensburgista Reimsiin neuvottelemaan lopullisesta kapituloinnista. Aluksi hän yritti rajoittaa antautumisen vain länsirintamille, mikä olisi sallinut miljoonien sotilaiden jatkaa perääntymistä kohti yhdysvaltalaisten linjoja. Eisenhower vastasi välittömästi: jos Saksa ei hyväksyisi täydellistä ja välitöntä antautumista kaikilla rintamilla, liittoutuneiden johto sulkisi länsirintaman kokonaan ja jättäisi saksalaiset joukot loukkuun puna-armeijan eteen. Jodl välitti uhkavaatimuksen Dönitzille. Pian sen jälkeen hän sai valtuutuksen allekirjoittaa ehdoton antautuminen kello 1.41 toukokuun 7. päivän aamuyöllä 1945. Neuvostoliittolaisen kenraali Ivan Susloparovin ja ranskalaisen kenraali François Sevesin läsnä ollessa Alfred Jodl allekirjoitti Saksan antautumisen. Kenraali Walter Bedell Smith teki sen liittoutuneiden edustajan. Sodan piti päättyä virallisesti ennen seuraavan päivän keskiyötä, mutta silloinkin taistelut jatkuivat. Tsekkoslovakiassa saksalaiset yksiköt jatkoivat taistelua lähellä Olomoucia ja Prahaa. Itämerellä kokonaiset ryhmät yrittivät paeta meritse. Skotlannissa saksalainen sukellusvene U-2336 upotti 2 liittoutuneiden rahtialusta vain muutama tunti ennen sodan virallista päättymistä, aiheuttaen Euroopan konfliktin viimeiset merikuolemat. Rikkoutunut kunnia, voitettujen kohtalo. Sodan pahimmat kauheudet eivät aina tapahdu taistelujen aikana. Monissa tapauksissa ne ilmestyvät myöhemmin, kun toinen osapuoli on jo lyöty ja sen miehet ovat jääneet täysin puolustuskyvyttömiksi. Sotilas voi yhä purkaa raivoaan taistelun keskellä, mutta tilanne muuttuu radikaalisti, kun vihollinen on laskenut aseensa ja on täysin vartijansa armoilla. Juuri tuolla hetkellä voittajalla on ehdoton valta vankiin nähden. Estääkseen tästä tilanteesta johtuvia väärinkäytöksiä kansainvälinen yhteisö hyväksyi Geneven 3. sopimuksen vuonna 1929. Tuo sopimus kielsi nöyryytykset, fyysisen väkivallan ja pahoinpitelyt vankeja kohtaan, minkä lisäksi se asetti konkreettisia sääntöjä majoituksesta, ravinnosta ja terveydenhuollosta. Kuitenkin toisen maailmansodan aikana lähes kaikki osapuolet rikkoivat näitä määräyksiä niin jatkuvasti, että ne menettivät suuren osan alkuperäisestä merkityksestään. Saksan armeija oli teloittanut, alentanut ja jättänyt nälkään kuolemaan valtavia määriä sotavankeja, erityisesti itärintamalla. Miljoonat Wehrmachtin vangitsemat neuvostosotilaat suljettiin äärimmäisiin olosuhteisiin, käytettiin työvoimana tai hylättiin ilman riittävää ravintoa.
Kun sota alkoi kääntyä ja miljoonat saksalaiset alkoivat joutua vihollistensa vangeiksi, monilla tahoilla syntyi halu toteuttaa samanlaisia kostotoimia heitä vastaan. Konfliktin päättyminen ei merkinnyt ainoastaan valtakunnan sotilaallista tappiota, se avasi myös mahdollisuuden tilintekoon vuosien miehitysten, teloitusten ja massiivisen tuhon jälkeen. Lukuisissa liittoutuneiden armeijoissa rivisotilaista poliittisiin johtajiin asti vallitsi tunne siitä, että Saksan oli maksettava Euroopassa tapahtuneesta. Winston Churchill kertoi vuosia myöhemmin Teheranissa vuoden 1943 lopulla pidetystä Suuren kolmikon ensimmäisestä konferenssista, joka osoitti selvästi saksalaisia vankeja ympäröivän ilmapiirin jo ennen sodan loppua. Toisena kokouspäivänä pidetyllä illallisella Josif Stalin ehdotti äärimmäisiä toimenpiteitä kymmeniä tuhansia vangittuja saksalaisia upseereita vastaan. Churchill, joka tunsi täydellisesti neuvostoliittolaisten sodan alussa tekemät puolalaisten upseerien Katynin murhat, reagoi välittömästi suuttumuksella. Hän ilmoitti, ettei Britannian kansa koskaan hyväksyisi sellaisia massiivisia kostotoimia ja hylkäsi avoimesti tuon ehdotuksen. Churchill ei kestänyt jatkaa sen kuuntelemista. Oman kertomuksensa mukaan hän vastasi, että hänet vietäisiin mieluummin välittömästi puutarhaan, ja hän kokisi tuon kohtalon mieluummin kuin tahrasi Britannian kunnian osallistumalla sellaiseen rikokseen. Tuolla hetkellä Franklin Roosevelt yritti keventää tunnelmaa kommentilla, joka päättyi aiheuttamaan vielä enemmän jännitystä. Yhdysvaltain presidentti ehdotti sopimusta pienemmästä luvusta, ehkä 49 000. Vaikka hän sanoi sen näennäisesti leikkimielisesti, kommentti oli erityisen häiritsevä asiayhteyden ja Stalinin maineen vuoksi. Ennen kuin Churchill ehti vastata, Elliot Roosevelt, Yhdysvaltain presidentin poika, joka oli myös läsnä illallisella, puuttui peliin tukemalla ideaa. Hän sanoi, että kun neuvostoarmeijat etenisivät idästä ja länsi liittoutuneet lännestä, sotilaat itse ratkaisisivat ongelman, ei vain noiden upseerien, vaan myös satojen tuhansien muiden natsien kohdalla. Vastaus aiheutti välittömän reaktion Stalinilta, joka nousi syleilemään Elliot Rooseveltia ja nostamaan maljan hänen kanssaan. Churchill oli täysin järkyttynyt. Hän katsoi suoraan Yhdysvaltain presidentin poikaa ja sanoi hänelle, ettei voisi koskaan antaa anteeksi sellaista lausuntoa. Sen jälkeen hän poistui raivoissaan salista samalla kun Stalin ja Vjatšeslav Molotov yrittivät tavoittaa hänet vakuuttaen, että kaikki oli ollut vain vitsiä ja että hän otti keskustelun liian vakavasti. Tapaus paljasti jotain syvempää kuin pelkän diplomaattisen kiistan. Se osoitti, missä määrin ajatus äärimmäisistä kostotoimista Saksaa vastaan liikkuu jopa joidenkin maailman vaikutusvaltaisimpien miesten keskuudessa sodan vielä jatkuessa. Keskustelu jätti myös levottoman vaikutelman Rooseveltin oman asenteen vuoksi. Hänen kommenttinsa olivat paljon kovempia kuin mitä monet odottivat häneltä julkisesti. Itse asiassa, kun liittoutuneiden johtajat tapasivat uudelleen yli vuotta myöhemmin Jaltassa, Roosevelt mainitsi uudelleen ajatuksen saksalaisten upseerien teloittamisesta, osoittaen, ettei asia ollut täysin kadonnut tuon Teheranin illallisen jälkeen. Churchill ymmärsi täydellisesti tuon tilanteen edustaman poliittisen ja moraalisen vaaran. Yksi asia oli se, että natsismin suorat uhrit etsivät kostoa vuosien kärsimyksen jälkeen, ja aivan toinen asia oli se, että maailmanjohtajat edistäisivät massateloituksia tai summittaisia kostotoimia voitettuja sotilaita vastaan. Churchillille oli lisäksi toinen huolenaihe. Historia tuomitsisi myös voittajien teot. Miljoonille vangituille saksalaisille annettu kohtelu saattaisi lopulta tuhota sen moraalisen ylemmyyden, jota liittoutuneet väittivät edustavansa natsihallintoa vastaan. Juuri siksi hän reagoi niin jyrkästi Teheranin keskustelun aikana. Hän ymmärsi, että sodan päätyttyä käyttäytymisestä voitettuja kohtaan tulisi historiallisesti valtavan tärkeä kysymys. Piikkilankan alla miljoonat odottavat unohdusta. Yli 10 miljoonaa saksalaista sotilasta päätyi vankeuteen liittoutuneiden hallintaan ennen sodan loppua ja sen jälkeen. Ensisilmäyksellä voisi olettaa, että suurin osa joutui neuvostoliittolaisten käsiin itärintamalla käytyjen jättimäisten taistelujen vuoksi. Luvut osoittaisivat kuitenkin toista todellisuutta.
Puna-armeija vangitsi noin 3 155 000 miestä, kun taas yhdysvaltalaiset joukot ottivat lähes 3,8 miljoonaa ja brittiläiset noin 3,7 miljoonaa. Jopa Ranska, huolimatta siitä, että se osallistui vähemmän aikaa loppuvaiheen operaatioihin ja sillä oli jo paljon pienempi armeija, onnistui vangitsemaan lähes 250 000 saksalaista sotilasta. Tuo ero heijasti sitä syvää pelkoa, jota monet saksalaiset tunsivat neuvostovankeutta kohtaan konfliktin viimeisinä kuukausina. Prioriteettipaita puna-armeijaa saavutti jopa Saksan korkeimman johdon. Kun kenraali Alfred August Jodl saapui Dwight Eisenhowerin päämajaan neuvottelemaan antautumisesta, hän viivytti allekirjoittamista tarkoituksella 2 kokonaista päivää salliakseen useampien saksalaisten joukkojen saavuttaa sen alueen ennen rintaman lopullista sulkemista. Tilanne toistui myös Jugoslaviassa. Siellä saksalaiset joukot ja kroatialaiset yksiköt jättivät huomiot 8. päivänä toukokuuta annetun antautumiskäskyn ja jatkoivat etenemistä kohti Itävaltaa useiden päivien ajan. Tämän seurauksena, kun länsiliittoutuneet alkoivat ottaa vastaan jättimäisiä määriä antautuneita huhti- ja toukokuussa 1945, vastaavaa kasvua ei koskaan tapahtunut itärintamalla. Pelkästään yhdysvaltalaiset vangitsivat noin 1,8 miljoonaa saksalaista sotilasta noiden 2 viimeisen kuukauden aikana. Vankien määrä ylitti nopeasti brittien ja yhdysvaltalaisten logistisen kapasiteetin. Tilapäisenä ratkaisuna liittoutuneet pystyttivät 16 valtavaa väliaikaista piirikuntaa Saksan läntiselle alueelle. Noita paikkoja kutsuttaisiin yhteisesti nimellä Rheinwiesen-Lager, niin sanotut Reinin niittyjen leirit. Monet oli suunniteltu majoittamaan noin 100 000 ihmistä, mutta luvut kasvoivat paljon yli minkään alkuperäisen ennusteen. Sinsikiin ahdettiin yli 118 000 miestä. Remagenissa luku ylitti nopeasti 134 000. Jotkut pienet piirikunnat kärsivät vielä pahemmasta ylikansoituksesta. Böhl, joka oli valmisteltu tuskin 10 000 ihmiselle, päätyi majoittamaan yli 3 kertaa tuon määrän. Viikkojen kuluessa liittoutuneiden omat komentajat alkoivat myöntää, että tilanne oli riistäytynyt käsistä. Eri komentajien välillä liikkui kiireellisiä muistioita, joissa pyydettiin ruokaa, peittoja, lääkintätarvikkeita ja lisähenkilöstöä. Monissa tapauksissa parakkeja tai telttoja ei ollut, ja vangit pysyivät täysin alttiina tuulelle, sateelle ja kylmyydelle. Eräs Rheinbergissä pidetty sotilas kirjoitti tilapäiseen päiväkirjaan vessapaperille nukkuvansa suoraan maan päällä, käyttäen sotilaslaukkua tyynynä ja kaivaen pieniä kuoppia mutaan suojautuakseen tuulelta. Myrskyjen aikana noiden kuoppien seinät sortuvat niiden päälle, jotka yrittivät levätä niiden sisällä. Suojan puute paheni äärimmäisestä vaatteiden ja perusvarusteiden niukkuudesta. Monet mitvangit oli riisuttu osasta virallista univormuaan vangitsemisen jälkeen, ja heillä oli jäljellä vain päällään olevat vaatteet. Useissa tapauksissa vaatteet olivat täysin riittämättömiä kestämään jatkuvaa kosteutta ja kylmyyttä. Heidesheimissä oli jopa vasta 14-vuotiaita poikia teljettynä yhä pyjamissa. Heidät oli pidätetty yöllisten ratsioiden aikana epäiltynä kuulumisesta niin sanottuihin ihmissusiin, fanaattisiin ryhmiin, jotka aikoivat jatkaa maanalaista vastarintaa Saksan tappion jälkeen. Heidät vietiin suoraan leirille ilman asianmukaisia vaatteita tai henkilökohtaisia tavaroita. Terveydelliset olosuhteet pahensivat tilannetta entisestään. Vangeilta puuttuivat käytännössä peseytymistilat, ja käymälät koostuivat yksinkertaisista maahan kaivetuista kuopista. Rheinbergissä jotkut vangit kuvailivat leiriä valtavaksi ulkoilmaviemäriksi, jossa miehet tekivät tarpeensa mihin tahansa vapaaseen nurkkaan. Bad Kreuznachissa tietyt alueet muuttuivat virtsaan sekoittuneen mudan peittämiksi pinnoiksi, joilla sotilaiden oli nukuttava joka yö. Vessapaperi oli niin niukkaa, että monet käyttivät saksalaisia seteleitä pyyhkimiseen, erityisesti sen jälkeen kun alkoi liikkua huhuja valtakunnan valuutan tulevasta poistamisesta. Ravinnosta tuli nopeasti toinen epätoivon lähde. Kun Remagenin leiri avattiin, alkuperäinen annos vastasi yhtä ainoaa leipätankoa 25 miehelle. Myöhemmin se nousi yhteen tankoon 10 kohden, vaikka se oli edelleen riittämätön elättämään tuhansia taisteluiden ja aiempien marssien heikentämiä vankeja.
Bad Kreuznachissa kului kokonaisia viikkoja ilman leipää. Päivittäiset jaot koostuivat vain pienistä määristä vihanneksia, muutamasta lusikallisesta kalaa, muutamasta kuivatusta luumusta, vähästä hillosta ja muutamasta keksistä. Bad Hersfeldissä ruokavaliohädin tuskin saavutti 800 kaloria päivässä. Monet sotilaat alkoivat laihtua, kunnes he muuttuivat luurankoiksi. Täydentääkseen noita surkeita annoksia lukuisat vangit etsivät mitä tahansa syötävää kasvia leirien sisältä. Jotkut valmistivat tilapäisiä keittoja käyttäen nokkosia tai voikukkia, jotka oli keitetty pienten nuotioiden päällä. Toiset kaivoivat epätoivoisesti maata käyttäen tyhjiä tölkkejä löytääkseen haudattuja nauriita, jotka he söivät sitten raakana. Tuo käytäntö aiheutti punatautiepidemioita leirien eri osissa. Ruoan puute ei kuitenkaan ollut ainoa ongelma. Vedestä tuli vielä kriittisempi tarve. George Weiss, yhdysvaltalaisten vangitsema panssarivaunumekaanikko, muistaisi myöhemmin, että kerran kului 3,5 kokonaista päivää ilman juomavettä. Jotkut miehet päätyivät juomaan omaa virtsaansa, kun taas toiset heittäytyivät maahan yrittäen nuolla kosteutta mudasta. Tilanne oli yhtä vakava muilla leireillä. Bad Kreuznachissa oli vain yksi hana palvelemassa yli 56 000 miestä, ja veden oli saavuttava päivittäin säiliöautoilla ulompaan Piikilankaan asti. Pyderihissä 5 hanaa palveli yli 75 000 vankia, ja ne avattiin vain 1 tunniksi joka yö. Kun jotkut vangit kysyivät yhdysvaltalaiselta komentajalta, miksi olosuhteet olivat niin kovat, tämän väitettiin vastanneen, että se auttaisi saksalaisia menettämään ikuisiksi ajoiksi maun sotilaselämään. Tuhansille heikentyneille, sairaille tai haavoittuneille sotilaille sellaiset olosuhteet osoittautuivat kuolettaviksi. Ajan kuluessa alkoi kiivas väittely siitä, kuinka monta miestä todella kuoli Rheinwiesen-lagerleirien sisään. Kirjailija James Buckey väitti vuosia myöhemmin kirjassaan Muut menetykset, että noin 800 000 saksalaista sotilasta menehtyy yhdysvaltalaisten valvonnassa. Hänen tulkintansa mukaan Franklin Rooseveltin vitsit saksalaisten upseerien teloittamisesta heijastivat yleistä koston ilmapiiriä osassa Pohjois-Amerikan hallintoa. Lukuisat tutkijat ja asiantuntijat kuitenkin kyseenalaistivat myöhemmin nuo luvut ja suuren osan hänen johtopäätöksistään. Erich Masken johtaman komission esittämät viralliset saksalaiset arviot asettivat Reinin leireillä rekisteröidyt kuolemat noin 4537 henkilöön. Muut tutkijat myönsivät, että todellinen luku oli todennäköisesti suurempi hallinnollisen epäjärjestyksen ja noiden kuukausien aikana vallinneen ehdottoman kaaoksen vuoksi. Silti enemmistö oli yhtä mieltä siitä, että uhrien määrä tuskin ylitti noin 5 tai 60 000 miehen enimmäismäärää. Se ei tarkoittanut, etteikö sotavankien suuria kuolleisuuksia olisi tapahtunut sodan jälkeisessä Euroopassa. Se osoitti yksinkertaisesti, ettei pahin skenaario toteutunut brittien ja yhdysvaltalaisten valvovilla leireillä. Todellinen katastrofi odotti idempänä Neuvostoliiton hallitsemilla alueilla. Pitkä talvi idän vangit. Monia puna-armeijan vangitsemia saksalaisia sotilaita ei edes siirretty välittömästi pysyville leireille. Ensin heidän oli kestettävä erittäin pitkiä pakkonarsseja tuhoutuneiden alueiden halki, kävelyjä, jotka toisinaan kestivät yli viikon ilman säännöllistä pääsyä ruokaan tai veteen. Noin 3 miljoonasta neuvostoliittolaisten sodan aikana ottamasta vangista yli 1/3 ei selvinnyt vankeudesta. Jugoslaviassa luvut olivat suhteellisesti vieläkin tuhoisampia. Lähes 80 000 saksalaista vankia kuoli teloitettuna, hylättynä nälkään, ilman lääketieteellistä hoitoa tai pakotettuna kuolemanmarsseille. Noin 2/5 vangista ei palannut koskaan. Ero länteen oli valtava. Neuvostoliiton alueella vangitulla saksalaisella sotilaalla oli vertaansa vailla suuremmat mahdollisuudet kuolla kuin brittien tai yhdysvaltalaisten vangitsemalla. Tuo todellisuus selitti kauhun, jota neuvostovankeus aiheutti saksalaisten sotilaiden keskuudessa sodan viimeisinä kuukausina. Osa tuosta kuolleisuudesta liittyy suoraan Itä-Euroopan materiaaliseen tuhoon. Neuvostoliiton infrastruktuuri oli jäänyt raunioiksi vuosien hyökkäyksen ja jatkuvan taistelun jälkeen. Rautatielinjat olivat tuhoutuneet, tiet hädin tuskin toimivat ja etäisyydet Neuvostoliiton sisällä olivat valtavia.
10 000 vangit kulkivat valtavia matkoja jalan halki lumen, mudan ja äärimmäisten lämpötilojen. Tarvikkeista oli pulaa jopa neuvostoväestölle ja itse puna-armeijalle. Kuitenkin niin monen kuoleman perussyy ei ollut ainoastaan materiaalinen puute, perusongelmatollinen puute. Hyvin harvat noista miehistä vastuussa olleet välittivät todella siitä, selviytyivätkö he vai eivät. Koko sodan ajan neuvostohallinto oli ruokkinut raivoisaa vihaa Saksaa ja kaikkea saksalaisiin liittyvää kohtaan. Sotilaiden ja siviilien keskuudessa levitetty propaganda kuin hyökkääjät hirviömäisinä olentoina, jotka olivat vastuussa kokonaisten kaupunkien tuhosta, miljoonista kuolleista ja kuvittelemattomista kauheuksista Neuvostomaalla. Sotilaslehti Krasnaja Zvezdassa ilmestyi jatkuvasti runoja ja artikkeleita, joiden tarkoituksena oli voimistaa tuota tunnetta. Aleksei Surkov julkaisi tekstejä kuten Viha, jonka lopetus ilmaisi äärimmäisen kutsun saksalaista vihollista vastaan. Pravdassa Konstantin Simonov levitti runoja kuten Tapa hänet, joissa hän kehotti neuvostosotilaita taistelemaan saksalaisia vastaan ehdottomalla kovuudella joka kerta, kun he kohtasivat vastarintaa heidän edessään. Myös muut neuvostokirjailijat osallistuivat tuohon kokonaisvaltaiseen vihakampanjaan. Mihail Solohov ja Vasili Grossman kirjoittivat artikkeleita ja raportteja, joiden tarkoituksena oli koventaa neuvostoliittolaisten käsitystä Saksasta entisestään. Mutta mikään nimi ei jäänyt niin yhdistetyksi tuohon propagandaan kuin Ilja Ehrenburg. Hänen tekstejään toistettiin tuhansia kertoja neuvostojoukkojen keskuudessa, ja monet sotilaat osasivat toistaa niitä ulkoa. Ehrenburg vaati jatkuvasti, etteivät saksalaiset olleet inhimillisiä olentoja ja että sanasta saksalainen piti tulla pahin kuviteltavissa oleva kirous. Eräässä vetoomuksessaan hän kirjoitti, että jos neuvostosotilas ei ollut tappanut vähintään yhtä saksalaista päivän aikana, hän oli tuhlannut tuon päivän, epäinhimillistäminen oli täydellistä. Eri artikkeleissa Ehrenburg kuvaili saksalaisia etanoina, rottina, skorpioneina, raivotautisina koirina tai tartuttavina bakteereina. Samalla tavalla kuin natsipropaganda oli alentanut slaavit Untermenschen kategoriaan, neuvostokoneisto muutti kaikki saksalaiset tuholaiseksi, joka ansaitsi tuhon. Tuo retoriikka ei jäänyt vain paperille. Kun puna-armeija eteni lopulta Saksan alueelle vuonna 1945, monet sotilaat saapuivat vakuuttuneina siitä, että kosto oli laillinen oikeus sen jälkeen, mitä Neuvostoliitossa oli tapahtunut Saksan hyökkäyksen aikana. Lukuisia vankeja teloitettiin välittömästi antautumisen jälkeen, vaikka noiden käytäntöjen vastaisia virallisia määräyksiä oli olemassa. Toiset kuolivat juopuneiden neuvostosotilaiden kaoottisten juhlintojen aikana, kun nämä ampuivat kokonaisia vankikolonnia vain huvikseen. Toisinaan sotilasryhmät avasivat tulen aseettomia miehiä kohti samalla tavalla kuin saksalaiset joukot olivat hyökänneet neuvostovankien kimppuun vuonna 1941. Samankaltaisia tilanteita tapahtui myös Jugoslaviassa, missä vankeja teloitettiin vähäisistä virheistä, merkityksettömistä keskusteluista tai yksinkertaisesti siksi, että joku vartija halusi purkaa vuosien saksalaismiehityksen aikana kertynyttä raivoaan. Kauhu ei kohdistunut yksinomaan saksalaisiin sotilaisiin. Tuhannet muiden akselivaltojen liittolaismaiden taistelijat jäivät myös loukkuun neuvostojärjestelmään. Lähes 70 000 italialaista joutui puna-armeijan vangiksi ja monet eivät koskaan palanneet. Yli 309 000 romanialaista sotilasta katosi itärintamalla, vaikka koskaan ei voitu tarkasti määrittää, kuinka moni todella saavutti virallisen sotavangin aseman. Sodan jälkeen noin 600 000 unkarilaista, mukaan lukien sekä siviilejä että sotilaita, pidätettiin ja lähetettiin neuvostoliittolaisille työleireille vain väärään kansallisuuteen kuulumisen vuoksi. Nöyryytykset alkoivat heti vangitsemishetkestä lähtien. Neuvostosotilailla oli erityinen pakkomielle kelloihin, sormuksiin ja arvoesineisiin. Sitä seurasi sotilasvaatteiden ja varusteiden järjestelmällinen ryöstely. Zoltán Tóth, unkarilainen lääkäri, joka vangittiin Budapestin kukistumisen jälkeen helmikuussa 1945, muistaisi myöhemmin, että kuka tahansa vanki, jolla oli vielä hyvät saappaat, oli hengenvaarassa. Hänen todistuksensa mukaan jotkut neuvostosotilaat erottivat nuo miehet kolonnasta, ampuivat heidät ja ottivat sitten saappaat ennen ruumiiden hylkäämistä.
Alkuperäisen ryöstelyn jälkeen alkoi pitkäaikainen jatkuvien puutteiden kausi. Toisin kuin monet läntiset logistiset ongelmat, useissa tapauksissa ruoan ja veden puute neuvostojärjestelmissä oli tahallista. Vartijat rankaisivat vankeja jatkuvasti. Hans Schuetz, Itä-Saksassa vangittu saksalainen sotilas, kertoi, että marssilla itään jotkut siviilit tulivat teiden varsille tuoden maitoa ja voileipiä vangeille. Neuvostovartijat vastasivat ampumalla kattiloita ja astioita tuhotakseen ruoan nälkäisten vankien edessä. Maito päätyi valumaan mutaan, kun vangit katsoivat uskaltamatta poimia mitään, vettä oli yhtä vaikea saada. Monet miehet selviytyivät syömällä lunta talvella tai varastamalla pieniä jäänteitä nesteestä löytäessään jonkin lammikon tai hylätyn astian. Sairaudet levisivät nopeasti ja lääketieteellinen hoito oli minimaalista. Joillakin leireillä eri todistusten mukaan neuvostolääkärit panttasivat lääkkeitä ja käyttivät niitä vaihtaakseen ne palveluksiin tai omaisuuteen. Nälkä saavutti äärimmäiset tasot. Jotkut vangit päätyivät pyydystämään kulkukoiria, kissoja tai jopa rottia yrittäessään ruokkia itseään. Toiset käyttivät pieniä leivänpaloja tilapäisinä syötteinä houkutellakseen eläimiä parakkien sisään. Nälkiintyminen jatkui kokonaisia kuukausia. Soltan työskenteli tilapäisessä lääkintäkeskuksessa Gulagin sisällä vuonna 1946 ja vakuutti nähneensä äärimmäisiä kohtauksia leirin ruumiishuoneen sisältä, missä nälkä oli vienyt jotkut vangit kuvittelemattomalle alennustilalle. Kun hän ilmoitti tästä leirin ylilääkärille, hän sai vain kylmän vastauksen. Jos olisitte nähneet, mitä täällä tapahtui vuosi sitten. Monille vangeille selviytyminen riippui ainoastaan fyysisestä kestokyvystä niin kauan, ettei luhistunut ennen muita. Jotkut vangit vapautettiin suhteellisen pian, erityisesti vuodesta 1947 alkaen. Enemmistö pysyi kuitenkin pidätettynä vuoteen 1950 asti, jolloin Stalin valtuutti osittaisen armahduksen hyviksi työntekijöiksi osoittautuneille. Toiset luokiteltiin uudelleen poliittisiksi vangeiksi ja heidän pidätyksensä jatkui jopa tuon päivämäärän jälkeen. Jotkut eivät saaneet vapauttaan ennen Nikita Hruštšovin Stalinin kuoleman jälkeen vuonna 1953 ajamia uusia armahduksia. Viimeiset ryhmät palasivat Saksaan vasta vuonna 1957, 12 vuotta sodan päättymisen jälkeen. Monet palanneista miehistä olivat vain varjoja siitä, keitä he olivat olleet vuosia aiemmin. He olivat työskennelleet pitkiä aikoja kaukaisissa kaivoksissa, metsissä, rautateillä, nahkatehtaissa, kolhooseissa ja neuvostotehtaissa. Heinrich von Einsiedel kuvaili myöhemmin näkymiä, joita hän näki yhden ensimmäisen paluujunan sisällä. Hän muisti luurankoiksi muuttuneet ruumiit, punataudin kuluttamat miehet, harmaat kasvot, sammuneet silmät ja hahmot, jotka eivät kyenneet pysymään pystyssä ilman tukea. Hänen mukaansa nuo eloon jääneet vaikuttivat ihmisjäänteiltä, jotka vuosien uupumus, nälkä ja pakkotyö olivat hitaasti tuhonneet. Menetetyt maat Saksan maanloppu. Vuonna 1943, sodan vielä jatkuessa, Winston Churchill, Franklin Roosevelt, Joseph Stalin alkoivat keskustella siitä, miltä Eurooppa näyttäisi, kun Saksa olisi lyöty. Yksi keskeisistä kysymyksistä oli Puolan tulevaisuus. Stalin aikoi säilyttää Neuvostoliiton miehittämät itäiset Puolan alueet, ja brittiläiset ja yhdysvaltalaiset pyrkivät korvaamaan nuo menetykset luovuttamalla Puolalle laajoja saksalaisia alueita lännestä. Yksikään valtioista ei katsonut tarpeelliseksi kuulla noilla alueilla asuvaa saksalaisväestöä. Atlantin julistus oli luvannut kunnioittaa kyseisten kansojen tahtoa, mutta tuo lupaus lakkasi olemasta voimassa, kun keskusteltiin Saksan tulevaisuudesta. Britannian ulkoministeri itse puolusti tätä ristiriitaa parlamenttiin edessä todeten, että tietyt julistuksen määräykset koskivat sekä voittajia että voitettuja, mutta Saksa ei voinut vaatia mitään noista oikeuksista itselleen. Samaan aikaan kun miljoonat sotilaat jatkoivat taistelua ja valtavat Euroopan alueet jatkoivat palamistaan, mantereen rajoja piirrettiin jo uudelleen konferenssisalien pöydille levitetyillä kartoilla. Neuvottelut jatkuivat myöhemmin Jaltassa ja ne vahvistettiin lopulta Potsdamissa kesällä 1945. Päätöksen seurauksena kaikki Oder- ja Neissejokien itäpuolella sijaitsevat saksalaiset alueet luovutettaisiin Puolalle.
Tuo päätös koski kokonaisia alueita, jotka olivat kuuluneet Saksalle vuosisatojen ajan. Pommerin, Itä-Brandenburgin, Ylä- ja Alas-Leesian, suurimman osan Itä-Priussia ja Danzigin sataman. Virallisten lukujen mukaan noilla alueilla asui yli 11 miljoonaa saksalaista. Heille sodan loppu ei merkitsisi vain valtakunnan romahdusta, vaan myös kotien lopullista menetystä. Liittoutuneiden johtajat pitivät mahdottomana säilyttää suuria saksalaisvähemmistöjä uuden Puolan sisällä. Hitler oli toistuvasti käyttänyt valtakunnan ulkopuolisten saksalaisyhteisöjen olemassaoloa verukkeena sotilaalliselle puuttumiselle muihin maihin, ja nyt voittajat olivat päättäneet estää sen toistumisen. Churchill tiivisti tämän kannan tylysti Jaltan keskusteluissa. Puolaa, hän sanoi, ei pitäisi mättää täyteen saksalaista ruokaa niin paljon, että se kärsii ruoansulatushäiriöistä. Tuon lauseen takana piili jättimäinen päätös. Miljoonat ihmiset karkotettaisiin mailta, joilla he olivat asuneet sukupolvien ajan. Kun jotkut edustajat ilmaisivat epäilyksensä sellaisen väestönsiirron toteutettavuudesta ja rajuudesta, Stalin vastasi välinpitämättömästi, että suuri osa saksalaisväestöstä oli jo paennut puna-armeijan pelosta. Se oli osittain totta. Neuvostojoukkojen edetessä idästä loputtomat siviilikolonnat hylkäsivät kokonaisia kyliä ja kaupunkeja. Kokonaiset perheet pakenivat tilapäisillä vaunuilla, kuormaeläimillä tai pelkillä matkalaukuilla, joita raahattiin lumen ja mudan peittämillä teillä. Mutta miljoonat olivat edelleen siellä. Sodan päättyessä noilla alueilla oli yhä noin 4,4 miljoonaa saksalaista, ja yli miljoona lisää palaisi myöhemmin toivoen voivansa rakentaa elämänsä uudelleen raunioiden keskellä. Uusille neuvosto- ja puolalaisviranomaisille noilla ihmisillä ei kuitenkaan ollut enää sijaa sodan jälkeisessä poliittisessa kartassa. Kansainvälisten konferenssien jatkaessa diplomaattisten yksityiskohtien pohtimista karkotukset olivat kentällä jo alkaneet. Neuvostoliittolaiset ja puolalaiset eivät odottaneet lopullista rauhansopimusta. Ensimmäisistä Saksan antautumisen jälkeisistä kuukausista lähtien he alkoivat tyhjentää kokonaisia asuinalueita, ottaa haltuunsa saksalaista omaisuutta ja lähettää väestöä länteen junilla ja tilapäisillä saattueilla. Syksyllä 1945 Yhdysvaltain suurlähettiläs Arthur Bliss Lane vieraili Breslaviassa, entisessä Saksan Breslaussa, ja löysi nopean muutoksen kohteena olevan kaupungin. Saksankieliset kyltit olivat kadonneet ja kadut alkoivat saada puolalaisia nimiä. Uusia asukkaita saapui muualta Puolasta miehittämään tyhjennettyjä asuntoja, neuvostojoukot ja puolalaisryhmät ryöstelivät asuntoja, takavarikoivat omaisuutta ja syyllistyivät lukuisissa tapauksissa raiskauksiin ja pahoinpitelyihin. Kaupungeissa kuten Szczecin, Gdansk ja Breslavia monet saksalaiset suljettiin suljetuille alueille tai väliaikaisiin gettoihin, mikä helpotti puolalaisviranomaisia ottamaan haltuunsa taloja, yrityksiä ja tavaroita ilman esteitä. Toiset lähetettiin internointileireille, missä he odottivat myöhempiä karkotuksia tai heitä käytettiin pakkotyövoimana. Väkivalta ei rajoittunut Puolaan. Tšekkoslovakiassa kevään ja kesän 1945 aikana karkotukset alkoivat vielä kaoottisemmin. Satoja tuhansia Sudettisaksan saksalaisia työnnettiin kohti rajoja tilapäisissä operaatioissa, joita ruokki vuosien natsimiehityksen aikana kertynyt kauna. Monia noista karkotuksista eivät aluksi edes järjestäneet keskushallitukset. Ne saivat alkunsa paikallisviranomaisista, miliiseistä ja siviiliväestöstä, jotka halusivat häätää saksalaiset ennen kuin mikään kansainvälinen elin ehtisi puuttua asiaan. Niiden kehittymisen nopeus osoitti vihan ilmapiirin, joka hallitsi aluetta noina kuukausina. Puolassa tilanne saavutti jättimäisen mittakaavan. Pelkästään kesäkuun 1945 viimeisen viikon aikana yli 274 000 saksalaista karkotettiin laittomasti Oderjoen yli Saksan alueelle virallisten puolalaisten rekisterien mukaan. Miehet, naiset ja lapset ylittivät tilapäisiä rajoja kantaen vähäisiä matkatavaroita, samalla kun heidän jälkeensä jäi kokonaisia saksalaisväestöstä tyhjennettyjä kyliä. Monet perheet erotettiin toisistaan karkotusten keskellä. Toiset katosivat matkan aikana. Rautatiekaos, ruoanpuute ja ryöstelyt muuttivat jokaisen siirron jatkuvaksi selviytymistaisteluksi. Potsdamin julistus ei kuitenkaan pysäyttänyt prosessia. Päinvastoin se päättyi laillistamaan sen.
Vaikka se vaati tilapäistä kohtuutta, se tunnusti virallisesti, että väestönsiirrot oli suoritettava. Puola ja Tšekkoslovakia tulkitsivat tämän poliittiseksi valtuutukseksi jatkaa. Karkotukset vähenivät vain osittain, kun samalla järjestettiin uusia massakarkotusjärjestelmiä. Suljetut sillat, marssi tai kuole. Sunnuntaina heinäkuun 1. päivänä 1945, noin kello 5.30 iltapäivällä, puolalaiset sotilaat saapuivat Matjusverderiin, Pommerin kylään, jossa asui lähes pelkästään saksalaisia. Määräys oli välitön. Asukkailla oli 30 minuuttia aikaa kerätä välttämättömimmät ja jättää kotinsa. Koska suurin osa miehistä oli kuollut tai edelleen kadoksissa sodan vuoksi, väestö koostui pääasiassa naisista, lapsista ja vanhuksista. Pelon keskellä he alkoivat mättää vaatteita, kenkiä, valokuvia ja arvoesineitä kasseihin, kottikärryihin ja pieniin vaunuihin. Sitten he kokoontuivat asuntojensa eteen ja kylän pääkadulle. Puolalaisten valvonnassa he aloittivat marssin kohti uutta Puolan ja Saksan rajaa, joka sijaitsi noin 60 kilometrin päässä. Noitten karkotettujen joukossa oli Anna Kientopf, maanviljelijän vaimo ja 3 lapsen äiti. Vuosia myöhemmin Saksan hallitukselle annetussa valalaisessa lausunnossa hän kertoi, mitä he kokivat matkan aikana. Marssi kesti 6 päivää ja kulki halki alueen, joka oli yhä sodan merkitsemä. Tie oli täynnä aiempien pakolaiskolonnien hylkäämiä jäänteitä. Pian Landsbergin jälkeen he löysivät ensimmäisen ruumiin, naisen, jonka kasvot olivat sinertyneet ja ruumis turvonnut mädäntymisestä. Tuosta hetkestä lähtien kuolleista tuli ossamaisemaa. Metsässä he näkivät eläinten ja ihmisten ruumiita haudattuna vain ohuen maakerroksen alle päiden ja jalkojen pistäessä esiin tilapäisistä haudoista. Kolonna eteni epäsäännöllisen hitaasti. Joitakin päiviä he kulkivat 9 kilometriä. Toisina tuskin 3. Toisinaan he saavuttivat 20. Monet selviytyivät syömällä sitä, mitä löysivät pelloilta tai raakaa hedelmää, joka oli poimittu tien varresta. Leipä oli niukkaa. Annan tytär Annelore sairastui juotuaan saastunutta vettä kaivoista ja juottokaukaloista. Toiset nääntyivät nälkään tai uupumukseen. Alle vuoden ikäiset lapset olivat haavoittuvimpia. Maitoa ei ollut, ja vaikka jotkut äidit valmistivat paksuja keittoja yrittääkseen pitää heidät hengissä, matka oli liian pitkä. Ensin he kestivät polttavaa aurinkoa, sen jälkeen kylmiä sateita, jotka jättivät ruumiit ilman suojaa. Öisin jotkut pakolaiset etsivät suojaa ladoista tai pommitetuista taloista. Anna asui mieluummin ulkoilmassa, koska monet rakennukset olivat likaisia ja täynnä ihmisiä. Tuo päätös suojasi häntä myös osittain yöllisiltä ryöstöiltä. Pimeässä aseistetut ryhmät hyökkäsivät niiden kimppuun, jotka yrittivät säilyttää omaisuuttaan. Usein kuului laukauksia, kun joku teki vastarintaa. Turvattomuus oli jatkuvaa. Kukaan ei tiennyt, toisiko seuraava tienpätkä ruokaa, suojaa, ryöstelijöitä vai uuden marssikäskyn. Eräässä tapauksessa Anna ja hänen ryhmänsä pysäytettiin useiden aseistettujen miesten toimesta. Silloin he näkivät kohtauksen, joka jäi karkotettujen mieleen. 4 puolalaista sotilasta yritti erottaa nuoren tytön vanhemmistaan. Perhe tarrasi häneen epätoivoisesti. Sotilaat löivät vanhempia kiväärien perillä, erityisesti isää. Mies menetti tasapainonsa, hänet työnnettiin pengerrykseltä ja hän kaatui maahan. Yksi puolalaisista nosti konepistoolinsa ja ampui useita kertoja. Hetken ajan kaikki oli hiljaa. Sen jälkeen 2 naista juoksi kuolevan ruumiin luo samalla, kun 4 sotilasta katosivat puiden väliin. Anna uskoi, että nuo miehet halusivat raiskata nuoren naisen, vaikka oli myös mahdollista, että he yrittivät viedä hänet pakkotyöhön. Noilla te molemmat asiat saattoivat sekoittua. Lukuisat Saksan karkotettujen, pakolaisten ja sotauhrien ministeriön myöhemmin keräämät todistukset kuvailivat vastaavia tapauksia. Naisia ja tyttöjä erotettiin perheistään marssin aikana ja lähetettiin paikallisille maatiloille tai tehtaisiin. Kun heidät oli eristetty, he jäivät sotilaiden, työnjohtajien tai vartijoiden valtaan, jotka saattoivat käyttää heitä toistuvasti hyväkseen. Karkotus ei ollut vain alueen menetystä. Se oli myös täydellistä altistumista kenen tahansa väkivallalle, jolla oli ase tai käsky. Jotain vastaavaa tapahtui lähellä Tamselia. Karkotettujen oli kuljettava puolalaisten sotilaiden muodostamaa kujaa pitkin. Sieltä he poimivat ihmisiä kolonnasta ja lähettivät heidät läheisille maatiloille vaunuineen ja tavaroineen. Kukaan ei tiennyt tarkalleen,
mitä tuo valinta tarkoitti, mutta kaikki pelkäsivät pahinta. Äidit tarrasivat tyttäriinsä ja itkivät. Kun jotkut kieltäytyivät tottelemasta, sotilaat löivät heitä ruoskilla ja perillä. Huudot kuuluivat kauas. Else ja Hilde Mittak murtuivat itkuun, kun heille määrättiin poistuminen jonosta. Anna sanoi heille, ettei vastarinta auttanut. Jos he kieltäytyisivät, heidät tapettaisiin lyömällä. Heidän ainoa toivonsa oli totella ja yrittää paeta myöhemmin. Venäläiset sotilaat katselivat kohtausta puuttumatta asiaan. Karkotetut rukoilivat heiltä apua, mutta he vain kohauttivat hartioitaan ja osoittivat, että puolalaiset määräsivät siellä. Anna näki silloin korkea-arvoisemman puolalaisen upseerin. Epätoivoisena hän osoitti 3 lastaan ja kysyi häneltä, mitä hänen pitäisi tehdä. Hän ei muistanut myöhemmin kaikkia lausumiaan sanoja, mutta upseeri vastasi lyhyesti, menkää tielle. Anna otti vaununsa ja poistui niin nopeasti kuin pystyi lasten kanssa. Tuo käsky pelasti hänen perheensä joutumasta erotetuksi matkan tuossa kohdassa. Heinäkuun 6. päivänä Anna Kientopf ja hänen lapsensa saapuivat lopulta Kystriniin, jota kutsutaan nykyään nimellä Kostersyn Odersainski. He yrittivät ylittää Oderjoen, mutta rajavartijat eväsivät heiltä pääsyn sillan yli ja pakottivat heidät perääntymään. Ilman muuta vaihtoehtoa he kävelivät etelään kohti Frankfurt an der Oderia. Tuona yönä puhkesi ukkosmyrsky. He viettivät tunteja joen varrella, ilman kattoa, ilman ruokaa ja ilman vettä, tietämättä, sallittaisiko heidän seuraavana päivänä päästä Saksaan. Anna onnistui ylittämään joen myöhemmin kärsittyään uusista ryöstöistä, mukaan lukien venäläisten vartijoiden sillalla tekemästä ryöstöstä. Muihin karkotettuihin verrattuna hänellä oli onnea. Hän saapui suhteellisen nopeasti ja ilman vakavia vammoja. Monet saksalaiset siviilit eivät voineet ylittää rajaa. Neuvostoviranomaiset huolestuneena pakolaisten määrästä omalla miehitysvyöhykkeellään määräsivät estämään uusien ryhmien pääsyn joen yli. Joitakin karkotettuja puolalaiset vartijat lähettivät rajalle ja neuvostojoukot palauttivat heidät takaisin. Eräs todistaja kertoi, että hänet karkotettiin kesäkuun 25. päivänä 1945. Hänet saatettiin rajalle ja hänet pakotettiin palaamaan kyläänsä, kun neuvostoliittolaiset riisuivat puolalaiset vartijat aseista. Seuraavalla viikolla hänen oli toistettava täsmälleen sama prosessi. Tuhannet saksalaiset jäivät marssimaan puolelta toiselle, kuljetettuina kuin karja-alueiden välillä, joita kukaan ei halunnut ottaa vastaan. Noitten päivien todistukset toistavat samaa näkymää. Ehdoton epäjärjestys, jatkuvat ryöstöt ja väkivalta ilman tehokasta auktoriteettia. Karkotetut valittivat, että heiltä vietiin kaikki, mitä heillä oli mukanaan. Joitakin haukuttiin, syljettiin, ruoskittiin tai lyötiin matkan aikana. Virallinen politiikka pahensi tilannetta entisestään. Puolan hallituksen sääntöjen mukaan saksalaiset eivät saaneet viedä maasta yli 500 valtakunnan markkaa eivätkä kantaa muuta valuuttaa. Poikkeuksia ei tehty myöskään niille, jotka olivat tukeneet Puolaa tai vastustaneet natsismia. Antifasisteja ja saksalaisia juutalaisia kohdeltiin samalla tavalla kuin ketä tahansa muuta saksalaista. Se, mikä määritti heidän kohtalonsa, ei ollut heidän käyttäytymisensä sodan aikana, vaan heidän saksalainen alkuperänsä. Aluksi karkotukset olivat tilapäisiä ja väkivaltaisia. Monissa paikoissa ne toteutettiin yksinkertaisesti kylien tyhjentämiseksi ja niiden omaisuuden ryöstämisen helpottamiseksi. Koska kuljetusvälineitä ei ollut riittävästi, kokonaisia yhteisöjä pakotettiin kävelemään kohti rajoja. Vasta vuoden 1945 lopulla ja vuoden 1946 alussa alettiin järjestää järjestelmällisempää valtiollista järjestelmää junilla. Puolan viranomaiset laativat tällöin sääntöjä prosessin kohtuullistamiseksi. Ilmansaattajaa olevien alaikäisten, vanhusten ja sairaiden tuli matkustaa vain kesäisin junissa, joissa oli lääkintätarvikkeita. Pitkällä raskaana olevia naisia ei saanut karkottaa ennen synnytystä. Jokaisessa kuljetuksessa piti olla saksankielistä lääkintähenkilöstöä, riittävästi ruokaa, vettä ja 10 puolalaista vartijaa. Käytännössä noita sääntöjä noudatettiin epäsäännöllisesti. Puolan viranomaisten ja Britannian armeijan myöhempi sopimus asetti tilapäisen aikataulun ja toisti, että vain fyysisesti matkan kestoon kykenevien ihmisten tuli matkustaa.
Toimenpide vastasi kansainvälisiin raportteihin, jotka olivat tuominneet äärimmäiset väärinkäytökset edellisen kesän aikana, jolloin Itä-Preussin orpokoteja ja sairaaloita oli tyhjennetty suoraan juniin ilman lääkintähuoltoa tai asianmukaisia tarvikkeita. Mutta järjestelmä oli edelleen ylikuormitettu. Monet saksalaiset salasivat sairauksia tai raskauksia päästäkseen kuljetuksiin ja jättääkseen Puolan. Jotkut puolalaiset virkamiehet sallivat sen, koska he halusivat karkottaa mahdollisimman pian ne, joista ei ollut enää hyötyä. Työkykyiset nuoret yleensä pidätettiin, vanhukset ja sairaat lähetettiin ensin olosuhteet junien sisällä olivat kammottavat. Eräs saksalainen pappi, joka näki kuljetusten saapuvan rajalle, kuvaili ulkopuolelta suljettuja vaunuja, jotka olivat täynnä miehiä, naisia ja lapsia sekaisin päivien ajan. Görlitsissä, kun yksi noista vaunuista avattiin, sieltä otettiin 10 ruumista ja asetettiin ennalta valmisteltuihin arkkuihin. Hän näki myös ihmisiä, jotka olivat menettäneet järkensä matkan aikana. Karkotettujen ruumiit olivat ulosteiden peitossa, koska heillä ei ollut riittävästi tilaa liikkua tai tehdä tarpeitaan erillisessä paikassa. Karkotetuille sanottiin, että heidän pitäisi ottaa eväitä 4 päiväksi, mutta jotkut junat jäivät päiviksi tai viikoiksi seisomaan sivuraiteille odottamaan lupaa päästä Saksan neuvostovyöhykkeelle. Eräs Neissestä kotoisin oleva pakolainen, joka karkotettiin talvella 1946, kertoi junansa seisseen 3 viikkoa lähellä rajaa. Kun ruoka loppui, hänen oli vaihdettava omaisuuttaan kyläläisten kanssa saadakseen jotain syötävää. Joka päivä puolalaiset miliisit menivät vaunuihin ja varastivat rahaa, kelloja, kenkiä, saappaita tai jopa niitä elintarvikkeita, joita pakolaiset olivat juuri hankkineet. Mutta kylmä ja nälkä olivat pahempia kuin ryöstöt. Raot päästivät sisään hyytävän tuulen, sateen ja lumen. Aamunkoitteessa vartijat avasivat ovet ja keräsivät yön aikana kuolleet. Joskus ruumiita oli jopa 10. Kun jotkut ryhmät pakotettiin nousemaan junasta lähellä rajaa, heidän oli käveltävä viimeinen pätkä kohti venäläisvyöhykettä. Matkalla heiltä varastettiin matkalaukut ja kengät. Forstissa eräs ryhmä saapui kello 3 iltapäivällä, mutta neuvostoliittolaiset kielsivät heitä menemästä kylään ja yrittivät lähettää heidät takaisin. Vasta kello 8 illalla heille sallittiin etsiä suojaa kylmältä. Rajan tuntumassa oleva neuvostovyöhyke oli jo täynnä siirtolaisia. Görlitzin lähellä lennätinpylväisiin ilmestyi ilmoituksia, jotka varoittivat kaupungissa vallitsevasta nälästä ja kehottivat kaikkia pakolaisia suuntaamaan paikkoihin, joissa elintarviketilanne ei ollut niin vakava. Varoitus oli suora: se, joka jättäisi varoituksen huomiotta, todennäköisesti kuolisi nälkään. Jotkut junat onnistuivat tunkeutumaan syvemmälle Saksaan, mutta sieltä he eivät löytäneet helpotusta. Kesällä 1945 everstiluutnantti William Byford Jones todisti junasaattueen saapumista idästä. Se oli sekoitus karja- ja rahtivaunuja, niin täynnä, että jotkut ihmiset makasivat katoilla, roikkuivat sivuilla tai olivat kiinni puskureissa. Lapset oli sidottu köysillä putkiin, tuuletusaukkoihin ja metalliosiin estääkseen heitä putoamasta. Pysähtyessä laituri oli jo täynnä muita pakolaisia, joilla ei ollut paikkaa minne mennä. Väkijoukko jätti tuskin tilaa tulijoille laskeutua, näkymä oli ehdottomasta uupumuksesta. Kokonaiset perheet seisoivat pystyssä tarraten nyytteihinsä tai istuivat niiden päällä. Heidän hiuksensa olivat takkuiset, vaatteensa likaiset, ihonsa noki ja saastakerroksen peitossa. Monilla lapsilla oli avoimia haavoja ja he raapivat itseään lakkaamatta. Vanhukset, ajamattomina ja silmät punaisina, vaikuttivat kyvyttömiltä ymmärtämään, missä he olivat. Ymmärtäessään, ettei Saksa tarjonnut suojaa, ruokaa eikä järjestystä, monet murtuivat epätoivon huutoihin. He olivat saapuneet maahan, jonka piti ottaa heidät vastaan, mutta he löysivät täydet asemat, raunioituneet kaupungit ja viranomaiset, jotka olivat kyvyttömiä huolehtimaan uusista ihmismassoista. Vasta-ajan myötä tilanne alkoi parantua. Pystytettiin kauttakulkuleirejä ja suojia. Rautateitä korjattiin ja jotkut vaunut saivat lämmityksen. Puolalaiset oppivat liikuttamaan suuria ihmismääriä nopeammin ja neuvostoliittolaiset, brittiläiset ja yhdysvaltalaiset järjestivät karkotettujen vastaanoton ja jakelun paremmin. Mutta nuo parannukset tulivat myöhään tuhansille. Potsdamissa vaadittua taukoa järjestelmällisempien siirtojen valmisteluun ei aluksi kunnioitettu.
Tuon kärsimättömyyden vuoksi tuntematon määrä saksalaisia pakolaisia kuoli marssien, seisovien junien, ulkoilmassa vietettyjen öiden ja rajanylitysten aikana, joissa kukaan ei halunnut ottaa heistä vastuuta. Menneisyyden pyyhkiminen, Saksan denatsifikaatio. Kun miljoonat saksalaiset sotilaat alkoivat palata vankeudesta, monet huomasivat, että maa, jonka puolesta he olivat taistelleet, oli kadonnut kokonaan. Valtakuntaa ei enää ollut. Kaupungit olivat raunioina. Hallintorakennukset toimivat raunioiden keskellä ja liittoutuneet olivat lakkauttaneet vanhan Saksan armeijan määräyksellä. Rautatieasemat ottivat päivittäin vastaan uupuneiden miesten kolonnia, jotka laskeutuivat kuluneissa univormuissa, näkyvin vammoin tai vuosien vankeus takanaan. Jotkut palasivat brittiläisiltä tai yhdysvaltalaisilta leireiltä, toiset ilmestyivät vuosien pakkotyön jälkeen Neuvostoliitosta. Monissa kodeissa ei ollut enää ketään odottamassa heitä, demilitarisointi alkoi välittömästi. Liittoutuneet eivät aikoneet ainoastaan voittaa Saksaa taistelukentällä. He halusivat estää saksalaista sotilasperinnettä enää koskaan organisoimasta yhteiskuntaa. Paraatit, sotilaalliset seremoniat, harjoitukset ja sotilasorganisaatiot kiellettiin. Mitalit, laatat, muistomerkit ja vanhaan armeijaan liittyvät symbolit poistettiin tai tuhottiin. Vain poliisit ja palomiehet saivat säilyttää tietyt viralliset univormut. Kirjastoissa ja kirjakaupoissa takavarikoitiin militaristisina tai väkivaltaa suosivina pidettyjä tekstejä. Brittiläisellä vyöhykkeellä opettajien, jotka halusivat säilyttää virkansa, oli sitouduttava virallisesti olemaan ihannoimatta sotaa tai valmistelematta opiskelijoita tuleviin sotaretkiin. Denatsifikaatio oli vieläkin monimutkaisempaa. Sodan päättyessä natsipuolueella oli lähes 8 miljoonaa jäsentä. Liittoutuneiden viranomaisten oli määritettävä, kuka oli osallistunut aktiivisesti järjestelmään ja kuka saattoi jatkaa työskentelyä uuden Saksan sisällä. Tätä varten he jakoivat miljoonia poliittisia lomakkeita, jotka tunnettiin nimellä Fragebogen. Joissakin versioissa oli 131 kysymystä, toisissa oli 133 kysymystä jaettuna 12 sivulle. Jokaisen kansalaisen oli ilmoitettava, oliko hän kuulunut NSDAP-puolueeseen, toiminut viroissa, osallistunut kansallissosialistisiin järjestöihin tai saanut etuja hallinnolta. Vastausten perusteella ihmiset voitiin luokitella pääsyyllisiksi, rasitetuiksi, vähäisessä määrin rasitetuiksi, myötäjuoksijoiksi tai vapautetuiksi, luokkiin, jotka vaikuttivat suoraan työhön pääsyyn, asumiseen, säännöstelykortteihin ja kansalaisoikeuksiin. Asiakirjojen määrä muuttui pian hallitsemattomaksi. Yhdysvaltain vyöhykkeellä tietyt toimistot saivat jopa 14 000 lomaketta entä päivittäin vuoden 1945 aikana. Puuttui virkamiehiä, sähköä, järjestettyjä arkistoja ja aikaa. Yksinkertainen kellarista löytynyt asiakirja saattoi tuhota kokonaan henkilön ilmoituksen. Hampurista löytyi 5 tonnia jäsenkortteja vaurioituneisiin rakennuksiin varastoituna. Stuttgartissa britit löysivät täydelliset listat opettajista, jotka olivat osallistuneet poliittisiin aivopesukursseihin 3. valtakunnan aikana. Jokainen löytynyt arkisto avasi uusia tutkimuksia. Monet yrittivät salata menneisyytensä. Kasselissa Erna Möller kielsi kuuluneensa puolueen rakenteisiin, mutta viranomaiset huomasivat, että hänen kuvailemansa ammatillinen nousu olisi voinut tapahtua vain natsihallinnon sisällä. Stuttgartissa rautateiden kunnossapidosta vastannut Hans Rühl vakuutti toimineensa ainoastaan neutraalina teknikkona. Hänen toimistostaan löydetyt asiakirjat osoittivat kuitenkin määräyksiä, jotka antoivat ehdottoman etusijan NSDAP-puolueeseen liittyville kuljetuksille. Tutkimukset riippuivat jatkuvasti todistuksista, naapurien ilmiannoista ja tuhoutuneiden rakennusten välistä pelastetuista papereista. Kaikki tapaukset eivät olleet yksinkertaisia. Münsterissä useat naapurit syyttivät Wilhelm Kerstingiä Gestapon sympatisoinnista. Tulvivasta kellarista löytynyt raporttilaatikko kuitenkin paljasti, että natsien salainen poliisi itse oli tarkkaillut vuodesta 1935 lähtien hänen hallintoa kohtaan osoittamiensa kriittisten asenteiden vuoksi. Darmstadtissa Otto Feldman, vuodesta 1937 puolueeseen kuulunut postityöntekijä, jäi myös tuon harmaan alueen vangiksi.
Jotkut todistajat väittivät hänen väärentäneen asiakirjoja salliakseen karkotettujen perheiden lähettää salaista kirjeenvaihtoa. Hänen asiansa pysyi avoinna 9 kuukautta, koska viranomaiset eivät löytäneet selkeää kategoriaa hänen kaltaistensa tapausten tuomitsemiseksi, mutta liittoutuneet kohtasivat jatkuvan ristiriidan. Saksan oli jatkettava toimintaansa. Kouluja oli avattava uudelleen, sairaaloita hallinnoitava, rautateitä korjattava, ruokaa jaettava ja tuhoutuneita kaupunkeja valvottava. Ongelmana oli, että suuri osa teknistä kokemusta omaavista oli työskennellyt natsihallinnon alaisuudessa. Marburgissa yhdysvaltalainen upseeri löysi kokonaisia arkistokaappeja järjestettynä ammattien mukaan. Opettajat, sairaanhoitajat, eläinlääkärit, rautatieläiset, kirjanpitäjät ja puolueeseen kuuluvat virkamiehet. Heidän kaikkien erottamisensa olisi lamaannuttanut maan täysin, tavallisen väestön täyttäessä lomakkeita natsien tärkeimpiä johtajia valmisteltiin kansainvälistä oikeudenkäyntiä varten. Liittoutuneet olivat yksimielisiä siitä, että hallinnon keskeisiä hahmoja oli rangaistava, vaikka heillä oli eroja siinä, miten se pitäisi tehdä. Jotkut hallitukset puolustivat välittömiä teloituksia. Lopulta päätettiin luoda julkinen tuomioistuin. Nürnberg valittiin sekä käytännön että symbolisista syistä. Siellä oli pidetty natsipuolueen puoluepäiviä ja oikeustalo oli pysynyt suhteellisen ehjänä ja siihen kuului vankila. Oikeudenkäynti alkoi marraskuun 20. päivänä 1945. 21 natsijohtajaa istui syytettyjen penkillä. Heidän joukossaan oli Hermann Göring, entinen valtakunnan marsalkka ja Hitlerin nimetty seuraaja. Myös hahmot kuten Ernst Kaltenbrunner, Joachim von Ribbentrop ja Wilhelm Keitel tulivat oikeuden eteen. Syyttäjä keräsi yli 110 000 takavarikoitua asiakirjaa, tuhansia valokuvia ja kilometreittäin filmiä. Viranomaiset aikoivat osoittaa paitsi syytettyjen yksilöllisen vastuun, myös natsikoneiston kokonaisvaltaisen toiminnan. Salissa heijastetut kuvat tuottivat välittömän vaikutuksen. Marraskuun 29. päivänä Yhdysvaltain syyttäjä näytti filmauksia vapautetuilta keskitysleireiltä. Ruumiita täynnä olevat parakit, vuoret henkilökohtaista omaisuutta, joukkohaudat ja pinotut ruumiit ilmestyivät tuomarien, toimittajien ja syytettyjen eteen. Myöhemmin neuvostoliittolaiset esittivät kuvia Maidanekista, Auschwitzista ja Saksan hyökkäyksen Neuvostoliitossa aiheuttamasta tuhosta. Sali jäi hiljaiseksi useiden istuntojen ajaksi. Monet läsnäolijoista näkivät noita näkymiä ensimmäistä kertaa. Julkinen kohtaaminen natsien rikosten kanssa jatkui tuomioistuinten ulkopuolella. Saksalaisille sotavangeille ja siviileille näytettiin elokuvia kuten Die Todesmühlen ja Weltim Film numero 5. Joissakin paikoissa katsojat käänsivät tarkoituksella katseensa pois ollakseen katsomatta kuvia. Weimarin lähellä asukasryhmiä vietiin Ettesbergiin katsomaan suoraan läheisiltä leireiltä löytyneitä ruumiisvuoria. Kadunvarsille ilmestyi julisteita, joissa oli valokuvia ja suora syytös. Nämä kauheudet sinun syysi. Lehdistö ja radio alistettiin liittoutuneiden valvontaan. Sanomalehdet saivat toimia vain sotilasviranomaisten luvalla. Lokakuun 17. päivänä 1945 ilmestyi Yhdysvaltain armeijan rahoittama Die Neue Zeitung. Ensimmäisessä numerossaan Dwight D. Eisenhower totesi, että militarististen ideoiden oli kadottava saksalaisten mielistä ja että aggressio oli opetettava moraalittomana. Tammikuuhun 1946 mennessä lehden levikki saavutti lähes 1 600 000 kappaletta ja yli 10 miljoonaa lukijaa. Monet sen toimittajista olivat saksalaisia juutalaisia, jotka olivat palanneet maanpaosta Yhdysvalloista. Neuvostovyöhykkeellä prosessi seurasi toista polkua. Siellä denatsifikaatio eteni nopeammin ja ankarammin. Entiset virkamiehet, poliisit, julkiset työntekijät ja hallintoon liittyvät opettajat pidätettiin tai lähetettiin neuvostovalvonnassa oleville työleireille. Vuosien 1945 ja 1946 välillä yli 120 000 saksalaista siirrettiin noilla menettelyillä. Samanaikaisesti alkoi uusien, Moskovaan sidoksissa olevien poliittisten rakenteiden rakentaminen. Puhdistus ei pyrkinyt ainoastaan poistamaan natsimenneisyyttä, vaan varmistamaan Itä-Saksan alueen poliittisen hallinnan. Vuosien kuluessa prioriteetit alkoivat muuttua.
Lännen ja Neuvostoliiton välinen kasvava jännite muutti Länsi-Saksan strategiseksi palaseksi kylmässä sodassa. Monet asiakirjat lakkastivat etenemästä ja lukuisat hallinnon entiset jäsenet palasivat vähitellen toimistoihin, tehtaisiin, kouluihin ja yrityksiin, koska uusi Saksa tarvitsi teknikkoja, hallintohenkilöitä ja kokeneita työntekijöitä jälleenrakentamiseen. Taistelu kommunismia vastaan alkoi viedä paikan, joka aiemmin oli kuulunut entisten natsien vainoamiselle. Syyskuun 20. päivänä 1949 Konrad Adenauer ilmoitti uuden Saksan liittotasavallan parlamentin edessä, että oli tullut aika jättää menneisyys taakse. Prioriteetti ei ollut enää ainoastaan rangaista, vaan jälleenrakentaa maa. Länsi-Saksan oli tuotettava, vakavoiduttava ja muututtava luotettavaksi liittolaiseksi neuvostoblokkia vastaan. Poliittinen vaino väheni ja lukuisat denatsifikaatioprosessit suljettiin virallisesti. Näin päättyi miljoonien saksalaisten sotilaiden kohtalo. Jotkut kuolivat vankeudessa. Toiset katosivat ikuisesti Neuvostoliitossa. Monet palasivat silvottuina, sairaina tai psyykkisesti tuhoutuneina. Toiset palasivat tunnistamattomiin kaupunkeihin, epätäydellisiin perheisiin ja raunioiksi muuttuneisiin koteihin. Monissa taloissa sotilasvalokuvat olivat kadonneet seiniltä ja monet arvomerkit pysyivät piilotettuina laatikoissa tai sotamuistojen sekaan haudattuina rasioissa. Ne, jotka onnistuivat sopeutumaan takaisin, joutuivat tekemään sen miehitetyn ja valvotun Saksan sisällä, missä sotilasmenneisyys oli lakannut edustamasta arvostusta ja muuttunut epäilyksen ja hiljaisuuden aiheeksi. Sota oli päättynyt toukokuussa 1945, mutta heille tappio jatkui vuosia lomakkeiden, kuulustelujen, hiljaisuuden ja raunioiden keskellä.